Tämä on Lupa olla minä ja minä olen Sari Paavilainen. Tässä videosarjassa puhun terveestä itsekkyydestä. Mulla on tulossa Kohti tervettä itsekkyyttä -kurssi. Jos haluat siitä lisätietoa, niin käy lupaollaminä.fi/terve-itsekkyys. Sieltä löytyy lisätietoa. Tämän videon ja seuraavien videoiden aiheena on kysymys siitä, että miten sitä tervettä itsekkyyttä sitten ylipäänsä hankitaan lisää, harjoitellaan, miten sitä tuo lisää omaan elämäänsä. Ensimmäisenä tässä videossa mä pohdin sellaista asiaa kuin tunnistaminen. Mitä minä tarvitsen niin kuin konkreettisesti. Ja se on välillä ihan supervaikeeta. Usein sen huomaa siinä vaiheessa, just vaikka, että olin todella väsynyt, mutta en tajunnut sitä ennen kuin sain nukuttua kokonaisen yön. Wow, olen ihan uusi ihminen. Ai, tältä tuntuu, kun aivot toimii kunnolla. Joo. Sitten vasta tajuaa, että nyt kyllä mä tarvitsinkin just tuota. Tai kun kohtaa jonkun sellaisen kaverin, joka osaa olla mielettömän empaattinen ja kuunteleva ja jotenkin ei rupea väittää vastaan jostain sellaisista asioista tai silleen, että no eipä tuo vielä mitään, kun kuulet mitä minulle kävi. Vaan kohtaa semmoisen kaverin, joka osaa olla empaattinen. Ja sitten kun siitä lähtee, niin vitsi, mä niin tarvitsin just tota, että joku kuuntelee vaan mua. Ihanaa. Ja niistä just semmosista oppii tunnistamaan, että okei, nyt mulla on tällainen olo. Mä ehkä tarvitsisin sitä, että joku kuuntelisi mua. Ja niin kun, se vaatii semmoista niin kun itselleen myöntämistä, että nyt mä tarvitsen tätä. Välillä se on vaikeaa sen takia, että siinä on, niin kun, jos en tiedä heti, että miten mä sen niin kun, tarpeen kohtaan, niin siinä jännitteessä on vaikea elää. Jos mä huomaan, että mä tarviin lasin vettä ja sit mä voin kävellä keittiöön ja haen lasin vettä ja hörppään. Tadaa! Ei ole vaikea myöntää, jos sen tunnistaa. Mutta sitten semmoisissa tilanteissa vaikka just se uni tai se, että tarvitsen sitä kuuluisaa omaa aikaa, jolloin olen niinku oven eri puolella kuin omat lapset ja kukaan ei kisko mua hihasta tai niinku pyyhi räkää mun paitaan tai niinku tuu kolkuttaa vessan ovelle silloin, kun mä oon siellä. Niin jos mä en tiedä, miten mä saan sellaista, niin voi olla vaikea elää siinä jännitteessä, että mä tiedän, että mä tarvitsen tätä ja mä en tiedä, että miten se tapahtuu. Ja se vaatii harjoitusta ja hyväksymistä, että pystyy elämään siinä jännitteessä, että joo, nyt mä tarvitsen tätä. Ja nyt mä myönnän sen, että mä tarvitsen tätä. Ja vielä mulla ei ole ratkaisua siihen asiaan. Ja se on välillä todella mälsää. Se vaatii harjoitusta ja se vaatii hyväksymistä. Mutta se myös silloin edistää sitä, että silloin kun mä sitten huomaan sen, että hei, nyt mun olisi mahdollisuus saada jotain semmoista, mitä mä tarvitsen, niin mä pystyn tarttumaan siihen asiaan. Kiitos kun katsoit. Jos haluat lisätietoja Kohti tervettä itsekkyyttä -kurssista, niin käy lupaollaminä.fi/terveitsekkyys. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!